I'm from Finland. Just be careful, be careful. Come here. Come here. Nico in Finland. Yeah, they see you. Come here. Come here and speak, yeah. They see you, speak. Oh, Yeah. You are from Finland. What's your opinion about the weather? what? The weather is good now? Say again, I don't understand. You don't understand so good English. No. متى كنت الساعة؟ Tah, ساعة. tah. Sinä et ymmärrä. Englantia et ymmärrä suomeksi. Suomeksi mä ymmärrän. Joo, Älä pilkkaa mua. Älä pilkkaa mua, ettekö te oo kovia? Älä pilkkaa mua. Älä pilkkaa. Älä pilkkaa. Pilkkaa. Ota. Se grandine gaan we daar. Pilkkaa. Ota. Pilkkaa.